On muuten aika jännä, että tälle risteilyllä voi päätyä samaan pöytään täysin tuntemattomien kanssa. Eikö? Ja silti ollaan tässä. Ikään kuin oltaisiin ystäviä. Tai ainakin tutun tuttuja. Ainakin seuraavat 5 minuuttia. Oletteko muuten koskaan kertoneet kellekään täysin tuntemattomalle jonkun asian itsestään, mitä ette kertoisi kellekään muulle? Miksi ihmeessä tekisin niin? No se tuntematon ei voi tuomita sua samalla tavalla kuin joku, joka tuntee. Haluaisitko testata sun teoriaa? Todellakin. Jokainen meistä kertoo yhden salaisuuden itsestään, kukaan ei kysy mitään, ja sitten me jatketaan matkaa. Onks diili? Okei. Mä voin aloittaa. Mulla on perhe, aviomies ja 2 lasta. Päällisin puolin kaikki on hyvin, mutta sisäisesti ei niinkään. Meillä aloitti töissä nuori mies, Topi, johon ihastuin saman tien. En ole vielä tehnyt asialle mitään, mutta ajattelen häntä jatkuvasti. Tämä risteily oli tämmöinen irtiotto. Saa jotain muuta ajateltavaa. Aika jännä. Mun pojan nimi on kans Topi, mut me ei olla oltu tekemisissä vuosia. Mä tuun Suomesta. Mä olin oikeudessa. Mua syytetään petoksesta, jonka mä tein, jotta mun tehdas ei joutuisi konkurssiin. Tuomari ei antanut vielä päätöstä. Nyt mä oon palaamassa takas Tallinnaan, minne muuten kun tää härveli alkoi. Se olisi vissiin sun vuoro. Joo. Mä oon matkalla tapaamaan mun isää, jota mä en ole nähnyt 40 vuoteen. Se lähti, kun mä olin pieni lapsi, eikä me olla nähty sen jälkeen. Eikä mä tiedä, että haluatko se tavatais mua. Oot sä yrittänyt tavoitella sun isää? En vielä. Mä haluan eka, että se... Tai mä haluan nähdä ensin, että tunnistaako se mua. Mut mä sain selville sen osoitteen. Se on mulla tässä. Näyttääks tutulta? Mun pitäisi kertoa vähän enemmän. Mulla on ollut elämäni aikana useampi perhe. En ole ollenkaan ylpeä siitä. Mä sain aikanaan yhden naisen kanssa pojan, mutta mä lähdin, kun se poika oli ihan pieni. Sitten myöhemmin tuli toinen nainen, jonka kanssa mä sain tytön, mutta en mä ollut hänenkään elämässään millään tavalla. Ei hän edes tiedä, kuka mä oon. Aika jännä. Tai siis mun äiti kertoi, että mun isä lähti ennen kuin edes synnyin. Olisiko ollut Kimmo? Sanoit sä Kimmo? Munkin isän nimi on Kimmo. Oho! Oikein. Älä vaan sano, että sun nimi on Kimmo.
Kimmopa Kimmo. Ja me ollaan sisaruksia. No siltä näyttää. Meillähän kaikilla on tää sama. Ja unettomia öitäkin taitaa olla. Tähän on pakko olla perinnöllistä. Tästä vielä puuttuisi, että meitä olisi vielä enemmän. Tästä Kimmosta paljastuisi kunnon lapsitehtailija. Toi oli hyvä.